Terve! Tuli kävästyä tuolla varkauden rismassa, joten se olisi ne ostosten esittelyn aika. Otetaan tästä ensiksi reppu perinteiseen tyyliin, eikä taihieronnassa käyntityyliin. Boss roibos isetea, lime et nikinkeri. Bos roibos isetea, water melon et mint. Maitua. Sitten täällä olisi kaksi puseroista. Ätriä pekonipanniini savujyystö. Hyk, tomaatti, herkku ja matcha makkara. Vikreen kourmet, sipotle, vyrst, rillimakkara. Helsingin makkaratehtas, aseman möttönen, lihapiirakka kahdella yönakilla. Floristan perna sorisso munakas. John Holmes oli muuten munakas. Riitan herkku kana piirakka. Mattilaros smoked heliumi et rootspanni. Kokikartano manko silli roileria kriisillä. Ruittia. Bos roibos isetea peassi. Kokikartano jauhenliha pernamyyssi. Nelmanni hot duja. Tulisia salaprialaisia makuja itse tehdystä duja salomosta. Ja sitten toinen bussi. Kakapaveria pyllyreijälle. Maitua. Spruittia. Ja sitten kotimaista kivesvesi. Noin, semmoset oli ostokset. Nämä tuli maksamaan, ne oli tasan 60. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitua. Tekipäs se höpyä. Noniin, mukavata uutta viikkoa kaikille. Se on moro!